fysiikkaa ja kehittänyt siitä sitten vähän omanlaisen teoriakin. Eli toisin sanoen uskon siihen, että täällä on sieluja, jotka tulevat Deva-kunnista ja ikään kuin ovat myös ihmisenkeleitä. Ja toki on muitakin paljon tähtisiemeniä, on keijuja ja näin poispäin. Toisilla on ufoja, ukokokemuksia ja muuta. Ja näitä ei ole ehkä mun mielestä sitten tiede tarpeeksi myöskään tutkinut. Eli tämä on tällainen vähän vaiettu aihe ja ehkä sitten toisaalta myös uusikin, mutta tärkeä. Ihmisillä on paljon kokemuksia ja monet jää monesti yksin niiden kokemuksiensa kanssa, koska tietysti asioista ei puhuta niinkään paljon. Ja se näkemys siitä, mikä enkelin nykypäivänä mielletään olevan, niin on aika tämmöinen ehkä klassinen kliseinen ja kaunis, eli siihen liittyy kyllä muutakin, että se enemmänkin kuvaa jotain muuta kuin olemuksellista puolta, siis ihan tällaista fyysisesti nähtävää, millaiseksi se on modernisti mielletty. Alun perinhän enkelisana on tarkoittanut ihan puhtaasti viestintuojaa. Se ei ole ollut tämmöinen idyllinen, mikä meillä nykyään siitä on kuva. Ja kyse ei mulla ainakaan tässä on myöskään uskonnollisesta lähestymiskulmasta, eli aika omalla tavalla neutraali, vaikka onkin sitten muuten omanlaisensa. Eli tässä on pikkasen eroa siitä, että Deva tarkoittaa tosiaan ikään kuin tämmöistä yleisempää valolentoa, ja enkeli on itsessään tehtävää kuvaava ilmaisu, ei niinkään tosiaan sitä olemusta. Ja Deva ei välttämättä ole enkeli. Ja kyse on tosiaan niin sanotusti valtiotekijän kehityspolusta, ja voisinpa veikata, että suurin osa teistäkin täällä olevista on todennäköisesti valotyöntekijä. Kyse on nopeavärähteisestä olennosta tai ihmisen asussa olevasta enkelistä. Alkuperä on muilta planeetoilta ja muista universumeista. Tarkemmin siihen ehkä kantaa ottamatta tässä. Ja maahan inkarnoituessaan leivinen taajuus muuttuu ihmistaajuudelle. Se ei välttämättä tapahdu aina täydellisesti, ja tästä voi olla esimerkkinä muutamia sanoisiko sairaustiloja. Esimerkiksi on puhuttu paljon autistisista lapsista, Asperger-lapsista, myöskin idikko-kristalli. Eli se muuttuminen ei aina ole ihan täydellistä, eikä välttämättä ole tarkoituksena olla ihan täydellistä. Eli siellä jää aina jotain, mistä voi sen ehkä tunnistaakin. Ja tässä on näistä nimityksistä. Juutalaisuudessa enkeli on Jumalan sanansaattaja, ihan messenger. Ja hebreaksi on tarkoittanut ihmistä että jumalaista. Näissähän on nykyään sitten vähän toisenlaista ajatusta tosiaan itse tästä nimikkeestä. Tämä on tällainen kuin Theory Ones myöskin, eli on paljon erilaisia nimityksiä. Kaikki eivät mikään ole sitten ihan samasta puusta ikään kuin veistetty. Eli voi olla tulisempia, voi olla erittäin klassisen pehmeitä. Ja sitten on tällaisia myös niin sanottuja missio-ihmisiä, eli missio-enkeleitä. Heillä on joku selkeä tietty iso tehtävä tuotavana. Olisi vaikka joku, sanotaan nyt vaikka ydinvoimakriittisyys. Ennakoidaan tiettyjä asioita ja heillä on tehtävänä sitten yrittää tehdä niin asioita muutoksia. Ja se, mitä tässä haluaisin huomauttaa vielä on se, että erittäin kauan sitten on jo ollut nimityksiä viestintuojille. Eli tämä on todella niin sanotusti
vanha asia. Se, millaisena se on nykyään tosiaan mielletään enkeli, niin se on tosiaan kovin uudenaikainen nimitys ja se tarkoitusperä varsinkin. Ja on olemassa tietenkin ihan näkymättömiä enkeleitä, eli energiaa, tietynlaista korkeavärähteistä energiaa, ja sitten on olemassa ihan ihmistaajuudella olevia ihmisenkeleitä. Ja näistä tehtävistä ja ominaisuuksista, niin yksi tärkeimmistä on nimenomaan tämä muistaminen, sen teellisen oman alkuperänsä muistaminen. Me eletään tällaista unohduksen aikaa, unohduksen unta, missä ihmiset eivät näe enkeleitä välttämättä, he eivät usko asioihin. Ja on tosiaan tämä uni, josta tapahtuu kyllä paljon heräämistä. Ja tämä on yksi näistä asioista, joka on myös tärkeä asia, muistaminen. Meillä on luontainen parantaa, muuttaa värähtelyä, energiaa, ohjata auttaa ja varsinkin tämä äitimaan yhteys. Neuvoilla on tällainen luontainen yhteys äitimaahan, joka ei välttämättä ole se ihan enkeleillä, eli heillä on maadottomisongelmia monesti. Se maadottominen on se haasteellinen osuus, eli maayhteyden voimistaminen. Monesti on selväaistimista ja näistä kehollisista asioista, niin keho saattaa olla aika haasteellinen välillä. Ja mitä tässä tätä asiaa vähän tutkiskelin, tai enemmänkin, niin sähköisen johtavuuden poikkeavuuksista ei ihan mene tänne fysiikan tasolle, että on tietynlaisia, ehkä poikkeavuuksia nimenomaan, jotka mahdollistaa myös kanavointia, eli työtä tässä todellisuudessa. Saattaa olla ihan tosiaan joitain poikkeuksia, jotka näkyy sitten ehkä sairauksina. Mä en pidä sairaussanasta, mun mielestä sellaista ei ole olemassakaan, mutta sitten on näitä normivirrasta poikkeavia muutoksia. Ja kun puhutaan siivistä, niin minä käsitän sen aurana, joka on aika lailla siivenmuotoinen. Eli siitä voi tulla myös tällainen ajatus itse siivistä. Ja sitä siivenmuotoista tai siipien kaltaista auraa pystyy myös liikuttelemaan ikään kuin siipiä. Eli sitä pystyy hallitsemaan. Se on kuin elin, mutta se on näkymätön. Eli se on energeettinen kenttä. Ja kaikkia kykyjä ei ole välttämättä edes muistettu tässä todellisuudessa. Se ei välttämättä ole tarpeenkaan. Joskus on tarpeen muistamisen yhteydessä ottaa käyttöön tiettyjä kykyjä, esimerkiksi alkaa kanavoimaan tai parantamaan, jollei sitä ole tehnyt jo paljon aiemminkin. Ja näistä haasteista enkeli-ihmiset puhdistavat kautta muutavat oikeastaan jopa tietämättään sillä omalla aurallaan ympäristönsä energioita, mikä voi johtaa monesti väsymykseen. Ihmisillä on paljon myös kroonista väsymysoireyhtymää, jolla ei löydetty mitään syytä. Ja silti se on ihan todellinen. Tämä suojaamisen ja suojautumisen sekä maadottuminen tarve johtaa monesti jonkunasteiseen lihomiseen tai painonvaihteluihin. Ja saattaa olla myös tällaista syömishäiriötä tai halua syödä tiettyjä ruoka-aineita aika paljonkin. Ja osa näistä haasteista tulee myös siitä, että on tapana nähdä ihmisessä se toisen ihmisen paras mahdollinen potentiaali, ikään kuin tosiaan ohi sen persoonan ja tajuamatta myöskin, että näkee ohi sen persoonan oikeastaan kokonaan. Ja se voi johtaa sitä aika vaikeisiin ihmissuhteisiin, varsinkin jos on tällainen halu ikään kuin parantaa toinen, eli halu nähdä hänet
siinä omassa parhaassaan, missä itse näkee sen toisen ihmisen. Et vaikka siellä olisi tarkoitus nimenomaan olla energiamuuntajana vaikka jossain tiiviissä tilanteessa tai ihmissuhteessa, niin se saattaa mennä hyvin vaikeaksikin, jollei sitä tiedosta. Eli tiedostaminenkin on tärkeää siinä mielessä, että siihen pystyy sitten vaikuttamaan itse, päästämään irti siinä vaiheessa, kun sillä tilanteella ei ole enää sitä tarkoitustaan tai ei pysty siihen, eikä sitä tarkoitettukaan välttämättä. Se on se tietty hetki ja tietty kohtaaminen. Tämä hyvän uskomisen voi johtaa tosiaan sellaisiin hyväksikäyttäviin tilanteisiin ja ihmissuhteisiin. Ja monesti puhutaan sitten tällaisesta miehistä ja naisista, jotka niin sanotusti rakastavat liikaa, vaikka liikaa ei periaatteessa voi rakastaa, mutta tällainen kuvaus siitä, missä yritetään hieman liian pitkään. Eli kyse on siitä, että pitäisi vahvistaa tietoisesti omia energeettisiä rajojaan sekä opetella luottamaan siihen omaan intuitioon, milloin jokin tilanne on valmis, milloin olisi oikeasti hyvä hetki päästä irti, että tämä oli tässä, olen tehnyt osuuteni. Ja tosiaan myös tästä tiiviistä vuoden maailmasta se voi aiheuttaa näitä tukkeumia kehossa, joita olisi hyvä sitten itse vapauttaa ja hoitaa muun muassa luonnossa olemisen kautta. Tässä on purettu hetkellisesti nyt ihan tästä fysiikan ilmiöstä ja atomitasolle. Eli maailma koostuu atomeista ja me emme näe mitään maailmaa atomeina tietenkään. Emmekä sitä, että atomin ympärillä olevat elektronit kirjaimellisesti säteilevät siirtyessään radalta toiselle. Eli tässä on avattu pikkasen sitä, mitä itse asiassa tapahtuu energiakentässä tai meissä, kun tapahtuu värähtelymuutosta ja energian muuttumista, joka yleensäkin on minun mielestä se syy, miksi täälläkin on ihmisenkeleitä. Eli meidän tehtävä on tosiaan muuttaa tätä energiaa. Ja parantamisessa esimerkiksi parannetaan käsillä tai sitten pelkästään auralla. On aika paljon nimenomaan kyse tästä. Me emme näe tätä, me ei nähdä sitä, se on näkymätöntä ja silti se on olemassa. Ja itse olen halunnut sitä lähteä tutkimaan. Eli näkyvä materia, jota ihminen pitää aina mittapuunaan, on vain tosiaan noin 1/4 ihan kaikesta. Meillä on 3/4 täysin näkymätöntä ja tieteelle ainakin toistaiseksi selittämätöntä energiaa. Ja pelkästään tämä ilma meidän ympärillä sisältää valtavan energiapotentiaalin. Telepatian parantaminen, ajan hidastuminen, nopeutuminen ja myös aurat voidaan varmasti tieteellisesti todistaa lähitulevaisuudessa ja nimenomaan tästä lähtökohdasta, mitä tapahtuu esimerkiksi parantamisessa ja ihmisten energiakettissä, kun niitä lähtee tarpeeksi purkamaan. Resonanssista, se on ihan tätä fysiikkaosuutta, mitä ollaan jonkun verran. Resonanssi on myötävärähtelyä, tämmöinen fysiikan ilmiö. Ja resonanssissa tämä värähtely suurenee aina. Eli jos ajatellaan, että on ihmisiä tietty määrä yhdessä, niin he värähtelevät aina enemmän kuin heidän lukumääränsä. Se kasvaa. Eli tämä koskee myös sitä energiamuunnosta, korkeampaa värähtelyä, kiihtymistä. Ja silloin tapahtuu myös monesti ihan ihmeitä. Ja kentästä puheen ollen, niin se on nimenomaan tämä sähkömagneettinen kenttä, joka ei ole suoranaisesti havaittavissa, mutta nimenomaan on näkymätön. Ja kenttään liittyy aina energiaa. Kun kentän ja tiettyjen varakkojen kappareiden välillä tapahtuu tätä vuorovaikutusta, niin kaikki energia voi muuttua ihan sähkömagneettiseksi. Eli tässä on myös sitä, että monesti ihmisillä, kun tapahtuu värähtelymuutoksia, ihminen lähtee vaikka henkiselle polulle, rupeaa antautumaan,
niin alkaa tapahtua erikoisiakin asioita. Laitteet voi reagoida, radioaalto voi reagoida, kännykkä ei toimikaan ihan niin kuin haluaisit, tietokone toimii ihan niin kuin haluaisit tai kello pysähtyy. Eli se on se kenttäefekti, joka vaikuttaa kaikkiin sähkömagneettisiin laitteisiin. Ja se tasaantuu yleensä ja sitä voidaan itse pyrkiä hallitsemaan niin, että se ei sekoita kaikkea. Eli tosiaan kaikki vuorovaikutus perustuu viime kädessä tähän. Ja tässä on mainittu nyt sit muutamia sädeteoriaa ja supersädeteoriaa. Eli nimenomaan sitä, että kuinka tämä koko todellisuus on yhtä värähtelevää kenttää. Ja me ollaan näiden värähtelevien säikeiden kautta yhteydessä toisiin ja kaikkien yhteydessä toisiinsa koko ajan. Ja tämä selittää nimenomaan sen, että kun kertoisen siivi toisella puolella maapallolla värähtää, niin se vaikutus aiheuttaa vaikka hirmumyrskyn toisella puolella. Se on kaikki kudosta, joka värähtelee. Ja tässä se viesti kulkee. Se väistämättä liikkuu koko kudos. Ja tämän supersädeteorian avulla varmasti pystytään selittämään jossain vaiheessa tulevaisuudessa nimenomaan näitä ennennähtyjä telepatiaa, kaukoparantamista, ihmisenkeleitä, erilaisia energiakenttiä. Sellainen kysymys. Ja tässä mainitsin siitä, että mikään ei katoa tästä kudoksesta. Se voi ainoastaan muuttua. Ja vain muutos on tosiaan mahdollinen. Niin silloin tuntuu erittäin tärkeäksi ajatus, että kun me halutaan jostain eroon, niin ei ole olemassa sellaista asiaa, kun me halutaan eroon. Me voidaan muuttaa tai muuttaa sitä asiaa. Mutta se ei katoa todellisuudessa koskaan minnekään. Eikä katoa ihmisen sielu tai henkilön puolesta. Se vaan muuttaa muotoansa, koska kaikki on tätä värähtelevää energiaa. Eli kun esimerkiksi läheinen kuolee, niin ei hän katoa koskaan kokonaan. Hän on vaan muuttunut. Tämä tietysti tämä vaan-sana voi aiheuttaa joissain sitten tämmöistä toisenlaista ajattelua, mutta mulle se on ainakin hyvin lohdullinen. Me luovutaan kehosta, me joudutaan luopumaan kehosta väistämättä, mutta se sielu, se henki, se on täällä. Se on tässä samassa kudoksessa, joka alati muuttuu. Ja se, kun me ajattelemme tässä todellisuudessa jotain, niin se on toisen todellisuuden teko. Eli kun on useampia ulottuvuuksia, niin kuin esimerkiksi näissä sädeteorioissa ja supersädeteorioissa on, että olisi useampi ulottuvuus, jossa kaikki asiat tapahtuu samanaikaisesti, niin silloin se, mitä ajatellaan, ei myöskään poistu, vaan se voi muuttua toisessa todellisuudessa teoksi. Eli kun puhutaan, sanotaan teosofisesti ajatellen vaikka siitä, että kuinka tärkeää on se, mitä me ajattelemme, että kuinka puhtaita ajatukset on niin sanotusti, koska ne luo todellisuutta, niin se ei tosiaan ole vain sana helinää, vaan ajatukset todella luo ja ajatukset jää siihen värähtelevään kenttään ja kaikkien yhteiseen. Me ollaan kaikki siinä yhdessä, ikään kuin valtavan suuressa samassa veneessä. Ja sillä on tosiaan merkitystä, miten me autetaan toisiamme, miten me kohdellaan toisiamme. Se ei auta, että sanotaan, että mene sinä pois. Se ei ole mitään todellista paikkaa, miten pois. Me ollaan kaikki täällä ja pysytään eri muodossa. Ja tässä oli nimenomaan siitä, että kuoleminen on tosiaan vain energiamuutos, mikä niinkään vaan on se suuri energiamuutos. Tässä oli seuraavaksi näistä parantavista taajuuksista, eli tämä tarkoittaa ihan kaikille, koki olevan ne ihmisenkeli tai ei. Eli ihminen on triljoonien elektromagneettisten impulssien energiaa,
Meidän kaikki aivosolut käyttävät sähköistä energiaa kommunikoidakseen toistensa kanssa. Ja tämä energia kutsutaan aivoaalloiksi. Eli parantavia taajuuksia, näitä voi kuunnella ihan tuolta YouTubestakin, laittaa kuulokkeet päähän ja kuunnella. Ne muuntaa sitä omaa taajuutta, eli ne voi auttaa ylläpitämään tasapainoa ja terveyttä. Mä olen itse kokeillut tänä kesänä nimenomaan hiukan skeptisesti, mutta kokeilin ja tämä oli mun mielestä tosi hyvä juttu. Se tasapainotti, mun loppupäivä oli aivan loistava ja siinä vaihtui sellaiseen nimenomaan valveuneen, eli se mitä minä kuuntelin oli tätä teetta-taajuutta, jossa on yhdistettynä tällainen Earth Pulse, eli maan pulssi. Ja siinä vaikka kuinka ajattelin, että mä en ainakaan nukahda, niin nukahdin tällaisen valveuneen unen, jonka aikana tapahtui kaiken näköistä, mutta en päässyt siitä heräämään ennen kuin siinä äänityksessä tuli pieni särö, johon sitten havahduin. Ja se teki todella hyvää, että suosittelen lämpimästi myös näitä asioita ottamaan huomioon tässä terveysnäkökulmissa ja muunlaisessa hyvinvoinnissa. Kyse on tosiaan siitä värähtelystä, millä taajuudella värähtelee, mikä on parantava taajuus, mikä saattaa olla sairastuttava, kuten esimerkiksi mennä tuonne Kampinostoskeskukseen ruuhkahetkenä, niin se voi olla aika kova kokemus sitten. Musiikkia soi tuolta täältä ja on paljon ihmisiä ja erilaista hälinää. Ja me ei myöskään kuulla sellaisessa tilanteessa ja paikassa tätä Earth Pulse, ja maa koko ajan värähtelee. Ja me tarvitaan sitä myös pysyäksemme itse hyvinvoivina. Me ollaan yhteydessä siihen kumminkin, jos se yhteys katkee kovin pitkiksi ajoiksi. Ihminen ei pääse olemaan rauhassa ja kuulemaan sitä. Soluthan sen hyvin pitkälle kuulee. Niin me monesti sairastutaan. Se löytyy ihan näillä nimikkeillä monesti, että mä taisin laittaa silloin tämän tai siihen, että theta ja hertz. Hertzään voisi olla, ja laittaa joku näistä, niin, tai sitten englanniksi esimerkiksi healing hertzistä tai jotain. Siellä on aika paljon. Siinä tietysti kehotan pienen kriittisyyteen, että kaikki ei tunnu hyvälle, ja mulla oli esimerkiksi näistä muutama, joka ei tunnu yhtään hyvälle. Ja se löytyy, että se kuulee siitä alusta kyllä, että kannattaa luottaa nimenomaan siihen intuitioon siinä. Ja tässä on hieman valosta, eli valokvanttista. Mä tykkään tästä valokvanttista. Eli tämä on kaiken sähkömagneettisen vuorovaikutuksen välittäjä hiukkanen, joka liikkuu siis tyhjiössä valon nopeudellaan. Omaa aaltoliikkeen ja hiukkasten ominaisuuksia. Ja kun puhutaan, että ihmiset, tähtisiemenet, ihmiset, olennot, valotyön tekijät tekee valotyötä, niin se on siis aika oikein sanottu valotyö. Eli kyky on kommunikoida valolla, välittää valoa. Ja se on ihan fysiikan tapahtuma. Se on ihan ilmiö. Ja se on tietenkin meidän silmille näkymätön ilmiö, mutta todellinen. Ja näillä valokvanteilla saattaisi olla tällainen kyky välittää myös informaatiota. Eli se saattaisi olla omata tällaisia informaatiohiukkasen ominaisuuksia. Ja mulle tämä on ollut hyvin kiinnostava, koska mä oon itse ehkä jollain tavalla kaivannut jonkinnäköisiä selvempiä selityksiä, että mitä siinä todella tapahtuu. Ja teoria on vielä kesken, mutta tämä ei ole siis mun teoria, vaan tämä on faktaa sitä teoriaa. Ja kyse on varmasti siitä informaation välityksestä, mikä selittää sitä kaukoparantamista ja telepatiaa, koska valonnopeudella liikkuvat informaatiohiukkaset tällaisessa kudoksessa säieverkossa, jossa me elämme, niin se selittää hyvin paljon. Eli tässä luonto pyrkii täydellisyyteen, pientä symboliikkaa tähän väliin. Eli
tämä on ollut tällainen mun oma mielenkiinnon kohde, että mitä kaikkea täällä tapahtuu todella ja mikä kuvaa mitäkin. Että mistä itse asiassa on enkelit lähtöisin, mitä he itse asiassa on. Ja törmäsin tällaiseen symboliikkaan, jota laitoin sitten tähän teille, jos haluatte. Rakkaus on valoa ja valo on rakkautta, voisi näin sanoa. Oltiin me ketä tahansa, mitä tahansa ja tultiin mistä vaan. Me ollaan kaikki täällä yhdessä. Ja jotta me voidaan elää niin sanotusti paremmassa paikassa ja voida paremmin, niin rakkaus on se, johon kannattaa keskittyä. Rakkauden energiaan. Se on ihan fysiikkaa, vaikka se on näkymätöntä, niin me reagoidaan siihen. Meidän kehot reagoi, meidän mieli reagoi, meidän kenttä reagoi. Enkeli-ihmisillä on täällä oma tehtävänään muuttaa näitä energiataajuuksia siellä, missä se ikinä on tarpeellisinta. Ja monesti ne paikat eivät tunnu sitten hirveän kivoilta heistä tai heistä, mutta se on ehkä osa kuitenkin suurempaa suunnitelmaa. Se, mitä sitten rakkaudessa ja rakkauden energiassa tapahtuu ihan fysiikan tasolla, niin siitä ei tästä sen enempää, mutta sielläkin tapahtuu juuri näitä samoja ilmiöitä. Rakkaus on todella valoa. Ja jos teillä olisi jotain kysyttävää, niin tässä olisi nyt hyvä niitä voi esittää tai luoda yleistä keskustelua jonkun verran aiheesta. Se on minusta se kaikkein hedelmällisin vaihtoehto. Olisiko kysymyksiä? Haluaisitko joku esittää? Joo, siellä on hyvä. Ehkä alkuosassa olet tuonut sitä esille, mutta mikä on tämmöinen enkeli-ihminen, niin se alkuperä jotenkin samanlainen ihmiselle, että ovat maapallolla syntyneet. Joo, kyllä. Siis ihmiskeho syntyy täällä. Mutta se itse sielullinen alkuperä on sitten muualla. Sellainen raamatullinen selitys on, että enkelit on ikuisia luotuja siinä mielessä erilaisia. Ihmisestä voi sanoa, että sekin on ikuinen, mutta voitko noin kertoa, että mitä ne erot on tavallisen ihmisen ja enkeli-ihmisen? Onko tuo positiivinen? Ei voi sanoa, että osaa kantana. En hirveästi haluaisi korostaa eroavaisuuksia, mutta tai siis kun ollaan tässä samassa veneessä kaikki. Mulle tämä on ehkä sellainen asia, että toinen on Kiinasta ja toinen on vaikka Ranskasta, että senkään ei pitäisi sinänsä erottaa ihmisiä millään tavoin toisistaan tai olentoja. Eroja on, että se mitä on jonkun verran puhunut ihmisenkelien kanssa tai sitten ihan sellaisten ihmisten kanssa, jotka todella eivät näin koe eikä kuule mitään, eikä heillä ole minkäännäköistä ajatusta tästä ja eivät haluakaan. Niin on kyllä se, että tiettyjä yhteneväisyyksiä on ja niitä on niin paljon ja niin samanlaisia, että kun itsekin tässä mietin sitä tai yritin tutkimusta kun tein, niin ehkä halusin myös vähän kyseenalaistaa, niin kyllä se johtopäätös on aina sama. On eroavaisuuksia tosiaan, mutta on paljon samanlaisuuksia. Ehkä
siis semmoinen tietynlainen hyväuskoisuus ja ikuinen usko siihen hyvään loppuviimetteessä kaikessa on yksi niistä suurimmista eroista. Eli monesti ihmisillä on se käsitys siitä, että asiat on näin, on epäreiluutta, on epäoikeudenmukaisuutta, on pahuutta, on sitä ja on tätä. Ja sitten on taas toisenlaisia olevaisia, jotka ei pysty välttämättä näkemään sitä niin. Eli se on vähän kuin puhuu eri kieltä. Eli kiinalaiset puhuu Kiinaa, ranskalaiset puhuu Ranskaa, eurooppalaiset asuu Euroopassa ja afrikkalaiset Afrikassa. Eli eroavaisuuksia on, mutta ehkä kuitenkin sitten enemmän samanlaisuuksia. Jatkokysymys vielä, että tunteeko ihminen, tiedostaako hän itse olevansa sitä aina? Uskon, että tiedostaa sisimmässään ja saattaa unohtaa sen jossain vaiheessa. Voi muistaa sen lapsena tai tuntea sen lapsena, tietää sisimmässään ja unohtaa sen sitten nuorena aikuisena, kunnes palaa niiden asioiden paljon myöhemmin. Tai sitten yksinkertaisesti tiedostaa sen vaikka koko ajan. Mutta en usko siihen, että ei olisi minkäännäköistä tunnetta tai sisäistä tietoa siitä asiasta, ei esimerkiksi tässä vaikka mun ikäisenä ja sitten vanhuksista. Se ei ehkä ole niin. Täällä joku sanoo, että ei kuulu, mitä me kysytään henkilötä. Ei kuulu tähän kysymykseen. Aha. Okei. Minä voin odottaa ääntä toistan tuon viimeisen, että tiedostaako aina enkeli-ihminen, että on enkeli-ihminen? Tiedostaako enkeli-ihminen aina, että on enkeli-ihminen, on kysymys. Joo. Ei ehkä koko elämänsä, mutta varmasti sanoisin, että lapsena on jonkunnäköisiä tietämisiä asioista. Ilmenemisessä on teeroja kyllä. Ja uskon myös, että aikuisena tiedostaa asiaa. Se voi tuntua ihan vain erilaisuudelta, tuskin se on niin ikänä enkeli-ihminen tai olen ihmisenkeli, vaan surullista kyllä. Kyse on monesta ja voimakkaasta ulkopuolisuuden tunteesta, hyväksikäyttötunteesta, surullisuudesta, turhautumisesta, masennuksesta. Eli se voi tulla tällaisten asioiden kautta. Tai sitten esimerkiksi joku diagnoosin kautta Aspergerin oireyhtymä tai joku ihan fyysinen sairaus, kuten krooninen väsymysoireyhtymä. Eli se voi tulla sitten tätä kautta. Ihminen alkaa miettiä tai alkaa saman vastauksia kysyessään itseltään vaikka. Tai sitten klassisempi tämmöinen henkinen heräämisen polku. Joo, ole hyvä. Näin se vaan sattuu ja
on pakko ottaa kantaa. Joo. Joo. Mä en itse lukenut Laura Byrnen kirjoista ainuttakaan, mutta mä olen kuullut niistä paljon ja en tiedä kantaa, kun pitäisi ottaa kantaa, mutta jos mä nyt voisin sanoa, niin mä sanoisin, että joo on. Mutta näitä on kyllä joo. Ja he tulee sitten julkisuuteen esimerkiksi näillä enkelikirjoillaan ja kokemuksillaan. Kuten esimerkiksi Äänä Kuukaar, jonka kirjallisuus on kyllä jossain vaiheessa, tuossa 6 vuotta sitten lukenut aika paljonkin, niin tykkäsin. Ehkä niistä nykyisistä en niinkään tiedä, en ole lukenut, mutta kyllä on. Mutta sitten näitä nimikkeitä nimenomaan, että kuka on ihmisenkeli ja enkeli-ihminen, se on hyvin leimaava. Siinä kyseenalaistaa aika äkkiä mielenterveydellisiä asioita ja muita. Ja se on ehkä sellainen asia, mistä mä en pidä ja sen takia mä oon pitämässä täällä tätä tilaisuuttani. Ehkä omalta osaltani haluaisin sitä jollain tavalla kumota ja uskon kyllä, että näihin kaikkiin asioihin tulevaisuudessa löytyy ihan tieteellisiäkin selityksiä. Joo, kuinka paljon? Joo. Siitä on ollut jotain kirjoitettu ja ehkä jonkunnäköistä tutkimusta tehty, ei kyllä nähty täällä Suomessa, mutta tuolla muualla näissä isommassa maailmassa, kuten Yhdysvalloissa ja näin, niin että esimerkiksi palotyöntekijöistä ja henkisen tienkulkijoista, ne vaihtelee paljon, kun sanotaan, että semmoista vajaa puolta olisi erilaisia, eikä siinä on ihmisenkeleitä, tähtisiemeniä, tähti-ihmisiä ja niin poispäin. Mutta sitten se ihmisenkelien osuus on varmasti jotain pienempää. Saattaa olla vähän. Se on vähän vaikea sanoa, koska se riippuu oikeastaan siitä, että mitä sillä se todella tarkoitetaan. Tarkoitetaanko sillä niin oikeasti pallo-olentoja, tietysti alkuperä olevia, vai ihan puhtaasti niin incarnated angels. Et jos puhtaasti niitä, niin varmaan pienempi osuus ja isompi osuus jostain muuta. Kiitos. Anteeksi. Se tarkoittaa oikeastaan tällaista yleisempää käsitystä siitä, että sielullinen alkuperä on niin sanotusti tähdistä, jostain tuolta kauempaa. Eri planeetoilta, Siriuksesta, Pleiadeilta, ehkä toisista galakseista jopa. Joo, se on. Mä oon tutkinut holistista maailmankuvaa aikoinaan. Ja mä törmäsin sellaiseen tietoon, että kun sä sanoit, että sä todennäköisesti näistä asioista tulee enemmän tieteellistä ajan mittaan, niin mä törmäsin tämmöiseen tutkimukseen, kun Australiassa oli sellainen pianisti, joka sai aina ihmiset itkemään konserteissa. Ja siinä oli tutkinut sitä, että mikä tämä pianistin salaisuus oli. Ja sitten siihen liittyi sellainen tutkimus, että tavallaan että kävi ilmi, että se pianistin, se kosketus oli tämän ehdottoman rakkauden mittayksikkö. Tai siis jotenkin, että se resonasi siitä aineella. Ja ne teki sellaisen tutkimuksen, että tavallaan eri ilmiöiden kautta uusi ihmisiä painaa sellaista tavallaan kosketinta tai sellaista juttua. Ja niillä oli kaikilla tunnetyöillä ihan omat matemaattiset arvonsa. Ja sitten nimenomaan tämä ehdoton rakkaus, niin se vastasi tähän bivakiota. Aivan, joo. Eli tavallaan just se, että se on tavallaan se secret key underlying all creation. Niin. Rakkauden energia. Niin. Aivan. Ja nimenomaan tämä pyyteetön myötätuntoinen rakkaus, se värähtelee eri tavalla. Ja se varmasti pystytään todistamaan matemaattisella yhtälöillä, että
Se on sitten eri asia, että halutaan sitä asioita hirveästi tuolla julkisuuteen. Että joo, kiitos. Ja siellä oli kysymys. Onko enkeli-ihmisten auraväreissä jotain samankaltaisuuksia? Värit voi vain... Joo. Voiko enkeli-ihmisen auran väreissä olla eroavaisuuksia vai yhtenäväisyyksiä? Yhtenäväisyyksiä. Onko useimmiten joku väri vallitseva? Vallitsevaa väriä. Mä sanoisin, että muotoa. Et nimenomaan hyvin pitkälle se, että se on erimuotoinen tänne ihmistaidoille tullessaan muuttuu aika lailla tällaiseksi enemmän munanmuotoiseksi. Mutta tosiaan siellä on havaittavissa sitä siipimuotoa. Värit on ehkä vaaleampia, mutta vaihtelevasti. En sanoisi, että on jotain tiettyä väriä. Tarkoitatko munanmuotoisella, että se menee nimenomaan sen koko ihmiskehon ympäri aika pitkälti? Joo, siis on tällainen muoto. Joo, kun äsken, joo. Mikä on kysymys? Ei tullut kysymystä. Kyse oli siitä, että onko ihmisenkelien auran värit yhteneväisiä esimerkiksi eri yksilöiden välillä. Tai sitten se, että mä vastasin itse siihen, että enemmän se olisi muodosta, että värivaihteluita on. Koska väri aurassa vaihtelee myös niin monen asian mukaan. Se voi vaihdella ihan tunnetilan mukaan, se voi vaihdella ihan siitä, että sä haluat, että se väri on tietynlainen. Siihen voi vaikuttaa, mutta se muoto on sitten enemmän semmoinen energeettinen. Joo, ole hyvä. Miten enkeleet saa yhteyden? Voi, ehkä aika monellakin tavalla. Oikeastaan toisilla se yhteys on hyvinkin helppo tällä synnynnäinen. Toisilla se vaatii ehkä tietynlaista keskittymistä. Semmoinen hiljainen ja rauhallinen. Ja samaan aikaan se, että sä annat luvan ja sä haluat, että sun enkeli on sun yhteydessä. Että se ei tapahdu koskaan millään tavalla väkisin, eikä ilman sun lupaa. Olisiko vielä ollut kysymyksiä? Sä osaisi sanoa, että mikä on Sirius ihmisen luonnostainen? Minkälaisia on Sirius ihmisen? Jos voi sanoa, että tietyllä planeetalla voi olla tietynlainen, että voi olla tehtävä. Niin mikä on Siriuksen tai Pleiadian tällainen? Millainen tyypillinen siriuslainen tai pleiadilainen? Niin. Tähti-ihmiset on vähän erilaisia ja oikeastaan nyt puhun ihan kokemuksella eikä sillä, mitä voi lukea jostain. Heissä on eroja, eli se heidän elämänsä on erilaista ja se näyttäytyy ehkä vähän erilaisena. Heillä on semmoista ehkä enemmän suoraviivaisuutta ja se ei ole niin emotionaalista. Se ei ole niin voimakkaasti tunnekehon värittämään. Eli se on hillitympää ja he on ehkä keskittynyt vähän eri asioihin. Näin muutamia mainitakseni. Ainakin selkeänä kahdesta siriusnaisesta. Toinen ei tiedä olevansa siriusnainen, kun se ensimmäinen kertoo hänelle. Se, että hänellä on siis lapsenomainen usko ja tahto ja luottamus ihmiseen. Silloin menee, että hän niin kuin perseestä silloin, että se on niin kuin ihmiset menee sillä, koska hän vaan niin kuin luottaa. Että siinä on hänellä suuri luottamus.
Siis joo, eli teelliset olennot ja enkelit toimii myös toisissakin todellisuuksissa tai siis ulottuvuuksissa. Eli se, että ollaan ihmisenä tässä ja nyt, ei ole vain se pohjuttu. Eli siellä tapahtuu myös sitä näkymätöntä työtä, joka myös väsyttää ihmisiä. Ja nimenomaan näitä tähti-ihmisiä ja devoja ja enkeleitä. Kuulostaa tietysti ehkä joistain sitten hieman erilaiselta, mutta näin se menee. Ja kyse on nimenomaan siitä värähtelystä, siitä mitä tapahtuu äitimaalle, mitä tapahtuu meille kaikille. Ja sitä varten heitä on. Mehän ollaan kaikki itse asiassa enkeleitä, jotka pyrkii olemaan ihmisiä. Niin voi se näin sanoa. Joo, kiitos. Olisiko vielä kysymyksiä? Joo, siellä. Mikä herätti minun? Tai sä kiinnostit? Joo. No, mä oon ehkä lapsesta saakka ollut vähän erilainen. Mun äiti aina sanoi, että tässä on vähän edelleenkin, että sä et ole kyllä todellakaan tältä planeetalta, että jos mä tietäisin, niin mä sanoisin, että mä en olisi synnyttänyt. Että mä oon syntynyt väärää aikaa tai muuta. Just sen takia, että on jotenkin naivi tai hyväuskonen. Mutta se on sellainen asia, että vaikka kuinka mä yritän, että huomenna mä en ainakaan. Huomenna mä en ainakaan usko ketään ja huomenna mä en ainakaan ole hyväuskonen ja sitten se huominen tulee ja sitten mä huomaan, että huomenna taas on jonkunnäköisiä vipuja jossain vaikka kuinka pienessä asiassa. Mutta ikä tekee onneksi tehtävänsä tässäkin sitten jonkun verran. Mulla sellainen ihan selkeä hetki on ollut tuossa 6 vuotta sitten ja aika tämmöinen kokemus siitä, että yhtenä yönä mä heräsin siihen, että jostain kuului kovalla äänellä, että Kirsi. Ja mä luulin, että just samalla hetkellä tulee katto alas, seinät sortuu ja mun kroppa hajoaa. Eli mä värisin, kaikki värisi. Ja kaikilla oli hiljaista oikeesti. Vieressä nukkuu sellainen miehen ja mä ajattelin, että hetkinen, mikä juttu tää. Ja se jylisi ja se jylisi ja se jylisi. Ja siitä lähti sellaisia pieniä asioita, jotka osoitti selkeästi sen, että mennään tiettyä suuntaa kohti jotain, mikä on tavallaan aina kyllä tiennyt, että jotain on vähän erilainen, mutta mitä niin se oli sitten ehkä se lapsuuden jälkeen jäänyt jonnekin. Joo, siellä. Onko jokaisella ihmisellä mahdollisuus enkelöittää? Mitä järkeä jaottelu enkeleissä, ei-enkeleissä on? Ei siinä välttämättä mitään sellaista erityistä järkeä, siinä erotellaan enkeleitä ja ei-enkeleitä, mutta se mitä mä oon huomannut. Hän kysyi, että onko järkeä erotella enkeleitä ja ei-enkeleitä ja toinen osa oli vielä. No mä vastaan siihen. Onko ihmisellä, onko kaikilla mahdollisuus enkelöittää? Että onko kaikilla mahdollisuus enkeliyteen? Joo, elikkä mä sanoisin, onko kaikilla, mä en osaa ottaa tuohon kantaa, mutta ehkä sekin selviää vielä. Ja se, että okei, eli aikataulu juuri tähän. Kiitoksia Kirsi ja Iina, tämä oli ihan mielenkiintoista. Kiitos. Ja mä uskon, että kaikki ne, jotka haluatte esittää Kirsi ja Iinalle vielä kysymyksiä, niin varmaan voisitte kokoontua vaikka tuonne ruokalaan, niin Kirsi ja Iina voisi vastata teille siellä.